Kenelle tämä huippumyyntivalmennus on? Kenelle se sopii? Periaatteessa kaikille, jotka ovat asiakkaiden kanssa tekemissä jollakin tavoin, niillä heillä pitää kommunikoida, jutella asiakkaiden kanssa, myydä firmaa koko ajan, palvelua, tuotetta ja niin edelleen, siis kaikille. Tuo on erinomainen työväline aloittelevalle myyjälle. Hän oppii ne oikeat tavat toimia, ei niitä, jotka ehkä ne huonommat myyjät opettaa siellä kahvitauolla ja muuten aikaa kuluttamalla. Ei niitä, vaan heti huipputaidot, päästään oikealle polulle. Mikä ettei myös huippumyyjälle voisi varata edelleen, mennä vielä sinne korkeampaan joukkoon. Kokeneelle kehäketulle, jolla on ehkä jo tietynlaiset tavat tullut toimia, ja ne ei ole ehkä tätä päivää. Hankitaan uusia tapoja, uusia ideoita, mitä voi soveltaa. Tuo työhön sisältyä enemmän ajatuksia, ideoita, jaksaa paremmin, ja mikä parasta, tietenkin tekee parempaa tulosta. Se on sinulle hyvä, yritykselle hyvä ja kaikille hyvä. Näin pärjäät sinä ja yrityksesi. Jos olet myynnin johtaja, myynnin vetäjä, sulla on myyntitiimi alla, mietipä. Tässä on sulle työkalu, mistä saat hyviä työkaluja jokapäiväisen myyntityöhön. Voit ottaa yksittäisiä myyjiä, tehdä heille oman myyntipolun, kehittää heitä, valmentaa heitä koko ajan paremmaksi, motivoida, tukea ja mennä eteenpäin. Ajattele, se helpottaa sinun työtäsi, auttaa yritystäsi, auttaa sitä myyntiä kasvattamaan, auttaa pärjäämään sinua yhä kovenemmassa kilpailussa. Ei muuta kuin mukaan nyt.